Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tuossa on puhuttu siitä, että kirkosta eroamispiikki on kasvanut nyt kovaa vauhtia. Sehän on tietysti aika erikoista, että niin kuin tämä Vapaa-ajattelijan liiton puheenjohtaja aikanaan sanoi silloin, kun oli tämä Päivi Räsänen kohu, että minkä ihmeen takia tämä luterilainen kirkko toimii niin omituisesti, että ne, jotka siellä niin kuin varsinaisesti haluaisi olla, jotka ovat siis uskon asioista oikeasti vakavasti kiinnostuneet, nehän on konservatiiveja, ja, niin miksi ne yritetään ajaa ulos, ja tällaiset liberaalit, jotka eivät ole kirkon ja uskonnon sisällöstä sinänsä juuri kiinnostuneet, heitä pidetään, yritetään pitää kirkon sisällä keinolla millä hyvänsä. No tietysti se on hyvin yksinkertainen vastaus, ja se on raha, että halutaan säilyttää, että on mahdollisimman paljon jäseniä kirkossa. Ja kun maallistumiskehotus on edennyt, niin näitä tämmöisiä konservatiivisia kristittyjä on yhä vähemmän, ja hyvin vaikea heidän on irtaantua monenkaan kirkosta. He saattavat sanoa, että kun tämä raja ylitetään, niin sitten minä eroan, ja näitä ihmisiä minäkin olen tavannut vaikka kuinka paljon, ja siellä ne vielä luterilaisessa kirkossa ovat. Se kysymys irtaantua juuri konservatiiveille on haaste. Sitten tietysti on näitä, jotka siirtyvät, jos eroaa, niin mihin siirtyy. Ja onhan näitä konservatiivisia luterilaisia yhteisöjä, joihin voi siirtyä, ja tällaiset. Mutta joka tapauksessa tämä ei ole niin kuin helppo ratkaisu konservatiivikristityille. Ja ongelma on siinä, että miten pitkälle sitten tämä liberaali siipi siellä luterilaisessa kirkossa oikein menee. Että onko siinä mitään rajaa, onko heillä mitään enää semmoista, sanotaanko, suunnitelmaakaan enää, jossa olisi jollain lailla se tilanne hallittavissa, jotain päätä tai häntää. Eli silloin, kun kirkolta häviää moraaliseettinen pohja, eikä se välitä sellaisista asioista kuin perusarvotkaan enää oikeastaan, niin kysymys on, että mihin sitä kirkkoa sitten tarvitaan. Se on vakava kysymys. Eikö kyllä hautaukset ja häät ja muut voi, Amerikassakin on aivan ammattimaista hoitoa niilläkin, jotka eivät mihinkään seurakuntiin kuulu. Niin onko siinä mitään järkeä, että tämmöistä instituutiota pidetään yllä ja rahoitetaan, jos sillä ei ole oikeastaan sellaista merkitystä, että se kohottaisi yhteiskunnan moraaliseettistä, sanotaanko, siihen suuntavia tarpeita. Se on mielenkiintoinen kysymys. Ja niin kuin Ruotsissa on romahtanut luterilaisen kirkkoon kuuluminen ja monessa muussa maassa, niin kyllähän se luonnollista olisi, että nämä maallistuneet ihmiset eivät mihinkään kirkkoon kuuluisi, ja he tekisivät maallisia seremonia, koska onhan se tietysti aika irvokasta, että ihminen, joka ei mihinkään usko, ikään kuin sitten esiintyy uskovansa ja menevänsä vaikka kirkkohäihin, jossa kuitenkin siinä on ideana, että kaikki tehdään kaikki näkevän valtion Jumalan edessä. Ja siihen pitäisi liittyä myöskin tietty kunnioitus raamatullis kristilliselle perinteelle. Kiitos teille. Tilatkaa kanava, kommentoikaa ja peukutellaan. Hei hei!